Joo, laitetaan vaan. Joo. Voin muuten hakea harjapakin. Joo, okei. Okay. Hei, tuupas tänne päin, Risto. Joo, mä tiedän, säkin oot turhautunut. Sun kaveri on varastettu. Tai no, oliks Siru edes niin sun kaveri hirveästi? No, jos oli niin, sua varmasti harmittaa se. Mut mennään ratsastamaan, niin sit sun mieli piristyis. Mutta tää on nyt vaikka tää sun laimi. Niin voi sitten harjata kohta. Niin. Kauankaan millalla kestää? No, otetaan vaikka, et se tulee. Tossa. Joo, kiitti. Mä voin hakea ne varusteet vaikka nyt, niin sä voit ruveta harjaa. Joo, okei. Okay. No niin, Risto, harjataanpas sut sitten, niin Siiri pääsee ratsastamaan. Noin, sit harjataan. Niin jännää, kun tänään alkaa se syysleiri. Niin jännää nyt sit, että se alkaa, mut sehän on kyllä ainakin kiva vaan. Niin sitten pääsen mäkin huomenna ratsastaa siinä. Niin sit on ainakin kivaa, niin ei tarvii vaan kattoo. Mä en tiedä kyllä yhtään eteen, että mä saan hoitohepaksi, mut kai Anni jonkun sopivan valitsee. Mä löysin vaan tän satulan, kun ei siellä ollut mitään muita mitä mitkä sopii Ristolle. Okei, laitetaan se. Kyllä se varmaan ihan hyvä on. Niin, toivottavasti. Koska ois Anni varmaan sulle sanonut. Niin varmaan oiskin. Eikö se nyt ole toiselta puoleltakin? Ärsyttävä. No niin, nyt se pitää vielä kääntääkin. Olipa urakka. Jep, niin olikin. Mut mä nousin vasta ulkona kyytiin. Joo, okei. Mä menen ja tekemään ristikoita sulle. Joo, mäkin tuun ihan just kyllä. Kunhan saan vaan ohjat tuolta kaulaan. Noniin, nää Risto. On ruvennut hämärtymään. Jep, niin on. Mut tarvit sä apua nousemaan? En mä tarvii. Okei. Ota. Hyvä. Noniin, nyt on jalkkarikki onneksi oikein. Minne? Voin siirtää vielä vähän tätä pystyä siis. Pitäisikö tämän siiri olla vaikka näin? Ja sit pitää laittaa nappuun. Ai vitsi! Noin. Tässä tulo vielä jää tähän kiinni. Ei taas. Kokeile nyt. Okei. Okei, no. Jos vielä vähän. Silleen näin. Mut. Ja sit me tukitaan
Noin. Tästä ei sit varmaan mene enää kukaan. Koitetaan vaan, että sä meet nyt ton korkusta. Joo, kokeillaan aluksi se. Se lähtee sen satulan mukana taas. Tehdään sillä, että tästä ei vaikuni mennä. Joo. Wow. Hei. Tää satula valuu. Mä tuun kiristää sen vojan. Nyt se pitäisi olla hyvin. Joo, okei. Okay. Sä voit tulla vaikka ton pystynyt. Joo, okei. Okay. Hyvä. Tää menee hyvin. Niin meneekin. Tulkaa vielä toisessa suunnassa, niin mä korkeennan. Okei. Okay. Mä korkeennan sen nyt. Noin. Sä voit tulla sen. Joo, okei. Okay. Hyvä. Hei. What? Tuutko auttaa Milla? Mitä vitsiä? Outo satula. Jep. Mut tulla vielä kerran. Joo, okei. Okay. Ei se haittaa, laitetaan se noin. Joo, okei. Okay. Yes. Rupessa kävelee loppukääntein, niin mä otan esteet pois. Joo. Nyt tonne reunaan. Jos mä tarvin Annin apua. Joo, mä voin auttaa sua. Joo, kiitti. Joo. Siiri, mun pitää lähteä kotiin. Minä hakee makupussia silleen sinne leirille ja sit vaihtovaatteet ja niin mun pitää lähteä, niin nähdään sit siellä. Joo, okei. Okay. Moikka! Mä ihan unohdin, että se leirikin alkaa tänään. Mut, no, toivottavasti sinne tulee joitain muitakin tyyppejä eri talleilta. Vedään vielä hetki pisto.
Mennään että. Hyvin meni tunti, vaikka Satula kyllä vähän lähti. Tule. Ai vitsi! Tää on väärinpäin. Miten niin muka voi mennä väärinpäin? Nyt mene. Nyt tän pitäisi olla oikein. Joo. Ei. Mä sanoin, että pysyt siinä. Pönnissä ainakin pysyy. Sit Satula. No niin, nyt mä vien kyllä suitset ja Satulan. Sitten tietenkin harjoitellaan sut vielä. Tänään päivä on mennyt kyllä ihan huonosti. Tai no, vähän niinku huonosti, mut ei se sun vika, Risto oo. Tuupa sitten. Hyvä sitten. Nähdään vielä ehkä tänään. Tai no, me nähdään sitten, kun leiri alkaa. Milla ja Peppiino ja Elina varmaan tulee kohta. Niin, vois mennä vaikka siivoa karsinoita.